Ei oo kyllä paljon. Ei, mä sanoin, että pikkus. Onko se mukaan ottanut tempaa? On se. Niin onkin. Jossain muuten oli, että tuossa kalassa, että sitä ei saa tällä huljuttaa eestakaisin, että se kidukset ei toimi kuin yhteen suuntaan. Vitun nätti. Joo. Miten se kävi pinnassa ennen kuin se otti? Mä en nähnyt. Se on se vahvuus sieltä. Vittu. Joo.